Jännitys on tiivistymässä tänä iltana, sillä Pirkkalassa tapahtuu. Fanit on saapumassa paikalle katsomaan kiivasta derbyä, vastakkain Pirkanmaa Goons ja Pirkkalan Pingviinit. Pelaajat ovat ottamassa lämpöä ja valmistumassa illan taisteluun. Tänään nähdään kamppailua, hikeä, verta ja kaikkea muuta, mitä voikaan pelistä unelmoida. Kumpi vie tänään pidemmällä tikun, onko se Pirkanmaa Goons vai Pirkkalan Pingviinit? Se selviää pian, sillä tämä on Pirkkalan derby. Pirkkalan derby! Pitäis sytyttää jo itsessään, mutta pelataan hyvin joukkueena, autetaan kaveria, ei karata ja ollaan tehokkaita maalintekopaikoissa. Kama äijät, ekasta erästä ihan täysin, ekasta vaihosta, ettei oo samanlaista kuin Mäntässä. Päälle mun fresheimmät kamat puin. Kun mä kotasin nää kengät New Yorkissa, et silmäksellä rakastuin. Mä käännän mun sväkän päälle, sellainen fiilis, että tänään lähtee. Putkonen nyt viemässä kiekkoa laidalle. Hakemassa nyt ratkaisua yksin. Kipua puolustajalle kuitenkin. Putkonen ryöstää takaisin. Sieltä vetää ja se on siellä. 1-0. Goonsi menee johtoon. Numero 44. Antoni Putkonen. Ja tällä saadaan ensimmäinen erä päätökseen. Goons 1, Pingviinit 0. Ei keskitytä tuomareihin, ei keskitytä vastustajia, ei keskitytä mihinkään muuhun kuin tokaan erään, joka kohta alkaa. Lataudutaan. Jatketaan hyvää duunia, hyvää äijät. Kävi joku jäpä meillä päin sano Tomiks. Nyt on vuoro tänä vuonna meikä Matadorin. Takan 5 vuoden maratonin. Tänä vuonna kotiin mä nyt oli rahapotit. Otin yhden näillä mun veen takas sotin. Kato mutsi tuhlaa ja poika palas kotiin. Hyvä minä sekä paha soti. Kaikki jäpät ei oo sata, no vaan saada sosi. Sota mulle kulli jävän tossa radios. Nusi koko systeemi kemissä kuin Moneyball. Kävläsi mun elämää kuin kasino. Pela peli niinku palottelin Mario. Jengi sota mulle ja kysy mitä mies. Eka jauha paskaa ja sano sitä vielä. Pystykö sheera, niin milloin mikä liian. Pingviinit väijymässä maalipaikkaa. Kiekkoa hitaasti maalin taakse. Syöttö takaviistoon ja sieltä se tulee. Pirkkalan Pingviinit. 1-1. He eivät tee tästä helppoa. Pidä huolen koko tiimi safkaa. Ja mun kengät on krokotiilin nahkaa. Kuinka moni multa odottikin paskaa. Kuinka moni näissä jonottikin lafkaa. Aloitus nyt valmiina Goonsin päädyssä. Kiekko jäähän. Syöttö siniviivalle, kokeilee kaukaa. Maali! Jälleen kerran. Numero 13. Karri Pajunen. Ja näillä lukemilla viimeiseen erään. Rohkeasti vaan sen laidan kautta pihalle. Sentteri polkee ja hakee sen kiekon sitten siellä. Sillä se menee pakin taakse. Ja joko jalat tai kiekko liikkuu, jompikumpi. Ja jos olette vapaana, niin huutakaa, niin se on helpompi pelaa siihen. Kyllä. Siellä ei kauhean moni puhu nyt jäällä. Siis eihän tässä mitään niinku tarvii nyt ketään opettaa pelaa, kun ihan oikeesti vittu aletaan nyt vaan pelaamaan. Pelataan omaa peliä. Kyllä kaikki osaa pelaa. Sieltä se 3. erä kotiin ja vittu voitetaan! Kama äijät! Teemu ja Jari, joka pojan sankari, kaikki kentät valtasi. Kyllä sä tiedät 10 ja 8, syöttöön moni maalein, saavutuksiin muistoja pokaalein. Huuda Teemu ja Jari, Teemu ja Jari. Aloitusta valmistellaan jälleen Goonsin päässä. Kiekko vaara-alueelle. Koivunen! Ja se on siinä! Naula arkkuun Pingviineiltä. Peli 3-1.
Ja se on siinä tältä päivältä. Tunteikas derby päättyy lukemiin Pirkanmaa Goons 1, Pirkkalan Pingviinit 3. Peli oli täynnä viidettä ja kohokohtia. Paikkoja riitti, mutta Goonsilta puuttui viimeinen silaus. Tiukka tappio, tänään ei saatu paikoista sisälle ja oltiin vähän laiskoja toisessa erässä, mutta ensi viikolla jatko.